These are some of the problems Ostomates face daily, but using an eco-cohesive seal can prevent these from happening, letting you get on with your life. One question we always get asked is, why does the seal change into a gel? Is that meant to happen? Well, keep watching to find out more. Ikin Cohesive tiivisteiden muutos imukykyisestä tiivisteestä suojaavaksi geeliksi on hyvin tärkeää. Niiden vaikutus syntyy muutoksesta. Tiiviste on hyvin imukykyinen, ihoystävällinen ja se soveltuu limakalvoille käytettäväksi. Lisäksi se neutralisoi haitallisia entsyymejä. Ikin Cohesive tiivisteet ovat uskomattoman muovaltavia. Niitä voidaan venyttää, muotoilla, rikkoa ja liittää yhteen, jotta ne sopivat täydellisesti avanteen ympärille. Ne luovat täydellisen rengasmaisen suojan avanteen ympärysiholle. Muutos alkaa, kun kosteus pääsee tiivisteen kanssa kosketuksiin. Avanteen erite imeytyy tasaisesti muuttaen tiivisteen suojaavaksi geeliksi. Tiivisteen muutos suojaavaksi geeliksi on silmin nähtävää ja se kertoo, että tiiviste toimii oikein. Tiivisteen vaikutus syntyy muutoksesta. Kosteus jatkaa imeytymistään tiivisteeseen ja suojaava geeli muodostaa suojan ihon ja eritteen väliin. Kun koko tiiviste on muuttunut geeliksi, on aika vaihtaa avannesidos sekä tiiviste uuteen. Kun avannesidos on valmis vaihdettavaksi, voit poistaa suojaavan geelin pyyhkäisemällä. Älä huoli, jos geeliä jää iholle, sillä se jatkaa ihon suojaamista. Muista! Imukykyisestä tiivisteestä suojaavaksi geeliksi. Ikin Cohesive tiivisteiden vaikutus syntyy muutoksesta. Not long after surgery, I developed skin irritation from my appliances. It's quite itchy and sore. It's not nice to have because it becomes your main focus, but there's not a lot you can do about it, or you don't think you can. I was very lucky that my stoma nurse was there to help me. I got in touch with her and said, look, this isn't working for me. And she introduced me to the Ikin Cohesive Slim Seal. It's just been amazing for me. I can mold it to whatever shape I want around the stoma. It fits really well. And it sticks really well, so that the bag can then go on top. You feel really confident with it, so you're able to go about your normal business, go to work, socialise, and not have any fear of leaking. This is why the Ikin Cohesive Slim Seal will always be the seal for me every day.